Kötömölyä osa kakkonen. Muutama sananen tägien käytöstä. Eli nyt me on opittu, että meillä on erilaisia tägejä käytössä. Ja niitähän voi kirjoittaa ihan miten tykkää, mutta se ei ole oikein. Eli siis tällaisessa sekavassa järjestyksessä niin ei. Ensin avataan tägejä ja se viimeiseksi aina, tai ensin suljetaan se, mikä on viimeiseksi avattu. Nämä tulee siis sisäkkäin. P avataan ensimmäisenä ja lopetetaan viimeisenä. Tämä tulee siis ottaa huomioon, tuohon lisätään dabulointi. Ram ram, noin, eli tagit oikein sulkeminen ja tekstikappale, eli leipätekstin kappaleet on aina sijoitettu P-tagien väliin. Valikot on asia erikseen, mutta kun meillä on tuollaista leipätekstiä, on se sitten kirjan kappaletta tai mainosta tai ihan mitä vaan, niin se tulee P-tagien väliin. Törmättiin tuossa A- ja IMG-tägien kanssa, että niillä oli attribuutteja. Niillä oli se, A-lla oli se href, ja sitten tota imagella oli se src ja alt. Jokaiselle tägille voidaan myös asettaa yksilöllinen id-attribuutti. Eli täällä kerrotaan, että tämä H1 on title id-ltään. Millään muulla elementillä ei saa olla nyt sitten id-tä title, vaan se on ainoastaan yhdellä elementillä. Eli meillä ei voi olla mitään p-kappaletta, jonka id olisi title, eikä h2 id-title, eikä h1 id-title. Toista kappaletta voi olla vaan tämä yksi. Voidaan asettaa myös class-attribuutti, eli tälle kappaleelle asetetaan, että se on class green. Ja toisella kappaleella voi myöskin olla class-attribuuttina green, jollain kuvalla voi olla green-attribuutti. Kerrotaan, että se käyttää tällaista luokkaa. Hyväkseen luokkia voi sitten tuohon laittaa useammankin, jos kokee tarpeelliseksi. Sitten meillä on näitä linkkejä, eli linkkaukset voi olla absoluuttisia tai suhteellisia. Tämä on absoluuttinen linkki. Me kerrotaan, että se alkaa http://www.loop.fi/tutkimus/avainkysymykset. Ja kerrotaan vielä tänne loppuun, että se menee tuollaiseen kohtaan kuin footer. Ja kun tuossa on risuaita, niin se menee siis sellaiseen kohtaan, josta löytyy id footer kohdalta. Tämä on oikeasti olemassa tämä urli. Eli me kerrotaan ihan absoluuttisesti, mistä se löytyy. Toisaalta me voidaan viitata myös suhteellisesti, eli laitetaan vaan tälleen, kerrotaan, että se on jossakin. Eli tässä tapauksessa se on siihen tiedosto, jossa tämä on, niin siihen nähden. Eli tämä tiedosto, missä tämä rivi koodia on hakemistossa X. Sitten me mennään yksi pykälä taaksepäin, sen jälkeen image-hakemisto, ja sieltä löytyy footer-background.png-kuva. Eli tämä on suhteellinen viittaustapa. No, kun rakennetaan nykypäivänä web-sivua, niin käytetään rungon rakentamiseen omia elementtejä. Eli niitä varten on tagit header. Se kuvastaa sitä sivuston otsakealuetta, missä nyt yleensä on sivuston logo. Siellä voi olla joku slogan, ehkä login-nappula tai jotain tällaisia. Sitten meillä on nav. Tagit, ja niillä rakennetaan valikkoa. Yleensä se sivuston ylälaidassa reunassa on jonkunnäköinen valikko. Se valikko voi olla vasemmassa reunassa, se voi olla myös oikeassa reunassa, se voi olla vaikka alhaallakin. Se kuvastaa siis valikkoalue, että siellä ei ole siis vain yksi linkki tai kaksi linkkiä, vaan siellä on isompi kokonaisuus, joka on niin kuin sivuston valikko. Sitten meillä on main-osuus, eli se on tietenkin se, missä on se sivuston itse sisältö. Ja mainin sisälle ei ole siis tarkoitus laittaa navigaatiota tai mitään ylimääräisiä sivupalkkeja ja mainoshärpäkkeitä, vaan se on se itse asia, ydin. Ja sitten footer on tietysti se sivuston alatunniste, eli siellä voi olla joku kerrotaan vaikka joku fyysinen postiosoite, tai siellä voi olla se login-linkki tai jotain copyright-tekstejä, tällaisia, mitä näitä nyt on sivuston alareunoissa. Sitten meillä on vielä
article tagit ja niillä kuvastetaan sivuston osioita, joka on sellaisenaan oma kokonaisuutensa. Eli meillä voi olla yksi sivu, jolla on useampi blogipostaus. Ne kaikki tulee tänne mainin sisään, mutta jokainen blogipostaus on sitten oman artikkelin tagin sisällään. No katsotaan tähän vähän, jos tätä nyt rakennettaisiin. Eli meillä on tämä meidän ultimaattinen tiedosto. Tehdään sillä lailla, että tehdään tänne tehdään tänne ensin uusi kansio, JS, ja tänne kansion sisälle tehdään nyt sitten uusi tiedosto nimeltä js.js. Kuulostaakohan tämä nyt tarpeeksi perversille, ehkä me ei nyt tehdä sellaista, tehdään vaan tuosta test. Eli nyt meillä on tuolla test.js, en mä ole tätä atomia opetellut käyttää näköjään, se vaan toimii just tälleen sopivasti. Ja siirretään tämä JavaScript koodi sinne, tästä voitaisiin noi funktiot siirtää sinne, noin ikkästään, ja sitten tämä jää tähän edelleen, ja nyt meidän täytyy sitten linkittää se toinen JavaScript-tiedosto sitten tuohon, mutta mehän ei nyt tarvita sitä tässä ollenkaan, joten joo, ei tässä ole mitään nyt häiritsevää, linkitetään se muulloin, tehdään nyt tätä. Eli tämä meidän sivusto, nämä on selkeästi header-osioita, eli tämä voidaan laittaa header-osioksi. Tämähän on kyllä, tämähän tää defaulttina tämä atomi kyllä taituu alkuunkaan niinku. Niin kuin meikä hanskaa. Headeri. Sitten meillä alkaa se main-osio. Selkeästi tää voidaan nyt sitten sisentää. Nyt tää on kyllä niin päin mäntyä sisennettä. Ja tänne sitten päätetään main. Se päätti sitten pompata sinne. No, mikästä. Ja sitten täällä meillä on se footer. Tänne voidaan sitten vaan laittaa, että näin ikkästään. Ja missä se nyt oltiin menossa, siis niin, meillä on tämä maini. Mainin sisällä voi olla oma header, jos me halutaan tehdä, niin tässä ei ole mikään estettä, että tällä mainin sisälläkin olisi oma header, ja tuolla footerissakin voi olla oma headerinsä. Mutta tehdään tuohon väliin se navigaatio, eli lisätään noin, ja sitten tähän tehdään on nyt vaan kaksi linkkiä ikävästi, mutta niitä voisi olla nyt enemmänkin. Katsotaan, miltä tämä näyttää. Nyt meillä on siellä headerit ja footerit. Ei tässä siis ulkoasullisestihan tässä ei nyt tapahtunut yhtään mitään. Nämä ei ole sellaisia tägejä, että ne muokkaisi tätä ulkoasua aivan valtavasti. Se ei ole se pointti. Vaan nämä on miksi toi on eri värillä? No, siis pointti on se, että me
täällä on erinomaiset tagit, jotka niin kuin helpottaa tätä sivun kehittämistä, että meillä on täällä footer kertomassa niin kuin ihmisellekin helpommin, että se on nyt siellä on alatunniste ja tässä meillä tosiaan on navigaatio ja niin päin pois. Tuota. Sitten vielä sellainen, että siis me ollaan nyt käyty tällainen iso kasa tällaisia elementtejä, joilla on ihan niin kuin looginen sijoitus, mutta kaikkeahan me ei saada mahtumaan näiden alle. Esimerkiksi HTML:ssähän ei ole elementtiä nimeltä mainos. On muuten huono elementti kyllä, kun itse en noista mainoksista tykkää ollenkaan. Mutta ajatellaan, että me haluttaisiin nyt web-sivulle mainosta tai jotain kaverin peliä tai vastaavaa. Niin meillä ei ole sellaista mainoselementtiä. Ihan sama, jos me haluttaisiin jo kappaleeseen tekstiä, että siellä olisi erilainen fontti, eri väristä tekstiä, niin se pitäisi jotenkin pystyä ilmaisemaan. Voitaisiin haluta myös tuonne footeriin jotain neliöjä, ympyröitä, jotain sellaisia ihmeellisiä elementtejä. Meillä on tällainen div, jota käytetään tällaisiin asioihin, jolla siis elementti, jolla me määritellään alue, joka voi pitää sisällä esimerkiksi sen mainoksen. Sellaisen lohkon voi niin sanotusti rakentaa. Sitten meillä on span-elementti, jolla me voidaan jonkun rivin sisäinen alue esimerkiksi ottaa käyttöön. Eli esimerkiksi tämä footer, me voidaan korvata tämä div-elementillä. Noin. Tämä on nyt täysin validia juttua, mutta niin kuin ihmisellähän tämä on, että täällä on joku divi, mitä se oikein tarkoittaa. Sen takia footer on huomattavasti helpompi ymmärtää, mutta jos me haluttaisiin tänne jonnekin nyt mainoksia, ajateltaisiin, että meillä olisi vaikka tämä main-osa olisi niin kuin täällä sivuston vasemmassa reunassa, ja sitten me haluttaisiin tuohon sivuston oikeaan reunaan joku mainos, laitetaan siihen tuollainen, nyt sillä on ID, se on mainos. Nyt me ei vielä tiedetä, että miten me saadaan se oikeasti niin kuin tuonne sivuston oikeaan reunaan, mutta sitä mietitään noilla seuraavilla luennoilla, videoilla. Noin, eli nyt meillä on täällä. Tää pitäisi nyt saada jotenkin sitten tänne tyhjään tilaan loikkaamaan, mutta se ei ole vielä tämän kerran ongelma. Sillä nämä kaikki tällaiset muotoilut tehdään sitten CSS:llä. Se on se pointti. Niin tuosta spanista piti vielä sanomaan, että jos me haluttaisiin nyt tämä sana tästä jotenkin erilaiseksi, niin me laitetaan span. Ja kerrotaan, että annetaan tälle nyt joku luokka. Eli tämä olisi nyt sitten vaikka väriltään vihreä. Tai laitetaan sitten important. Green. Tämä on nyt se luokka, important green. Meidän täytyy nyt sitten kertoa, että se important green on esim. Vihreän värinen, niin sitten se tulee vihreäksi, mutta se tulee vasta myöhemmin. Eli nyt tännehän se ei näy mitenkään, mutta tietokone tietää, että siellä on nyt olemassa erilainen elementti. No, mutta tämä oli tässä, eli nyt alkaa olla nämä elementit, tagit. HTML:n tagit hallinnassa, eli näillä me päästään nyt niin kuin aikas lailla pitkälle.